No niin, tervetuloa runsaan joukoin lehdistö ja kaikki katsojat Derby ennakkoon lauantaina 30.6. kello 15.00 keskuskentällä. Ranta Derby, KPV, FF Jaro ja eka kertaa lähdetään pisteiden valossa näin tasaisesta asetelmasta. Molemmilla 17 pistettä ja 3 pistettä kärjessä. Ja peliä meillä on täällä vähän analysoimassa ja ennakoimassa Kalle Multanen, tervetuloa, ja tuttuun tapaan valmentaja Jarmo Korhonen. Sivutaan hieman eilistä matsia, tulitte Jyväskylästä, niin itse en koko peliä nähnyt, mutta mitä on kuullut ja lukenut raportteja, niin palallisesti jopa oli ihan hyvää tekemistä ja teillä myös oli paikkoja, mutta vastustaja teki rankkarilta maalit. Menikö Kalle peli näin ja miten itse näit ottelun? No ihan se meni. Et mun mielestä me pystyttiin hyökkään ja rakentelemaan peliä selkeästi paremmin kuin jo muutamassa aikaisemmassa matsissa ja saatiin luotua maalipaikkoja enemmän ja että olisi pitänyt pystyä itsekin viimeistelemään siinä ja olisi voinut tulla toisenlainen tulos sitten. Jes, ennen kuin mennään tuohon derbyyn, niin tämmöinen yleinen kysymys. Jos puhutaan suoraan, niin KPV:n peliä on jonkin verran kritisoitu ja loukkaantumistilanne on vaikea, mutta toisaalta 3 pistettä kärjessä, hyvä tilanne, sarjan erittäin tasainen. Miten näet tämän sarjan? Onko tämä niin tasainen, mitä sarjataulukko näyttää? Ja miten teidän tilanne? Onko joukkoja aikataulussa ja tavallaan kaikki ok? On niin tasainen kuin mitä sarjataulukko näyttää. Ollut jo mun mielestä useamman vuoden sellainen. Se, että meitä on kritisoitu, niin varmasti ihan aiheestakin, mutta meitä kritisoitiin, kun me oltiin sarjakärjessä, että sitten me pelataan kohtalaisesti, niin kuinka ylivoimaisia me sitten ollaankaan. Kyllä. FF Jaro, sä et itse ole Kokkolan niin kuin oma poika. Tässä on aina viharakkaussuhde Kokkolan ja Pietarsaaren välillä. Onko sulla minkälaisia kokemuksia derbystä itse omalla uralla? On ollut Pirkanmaan derbyjä Hakan ja Ilveksen välillä molempien joukkojen paidoissa ja Hakan ja Tamun välillä. Hakan paidassa. Ne on ollut kyllä aina hienoja juttuja ja nyt mitä Jaroa vastaan pelattu, niin kyllä ne erikoisia tai erityislaatuisia matseja on. Tuohan meni aika mallikkaasti joukkueelta ja varsinkin sulta tuo ensimmäinen derby Pietarsaaret, siitä ei varmaan hyvä tatsia tai semmoista varmasti haluttaisiin nyt nähdä tulevanakin viikonloppuna. Ehdottomasti. Et mitä mä oon ymmärtänyt, niin KPV on Jaro ennenkin pöllyttänyt ihan hyvin ja meillä oli hyvä eka matsi ja itsekin tuntui, että mä oon osunut niitä vastaan ehkä useammin kuin montaa muuta jengiä. Minkälainen joukkue tuo Jaro on tällä kaudella, kun te kerran pelannut vastaan? No kyllähän se on hyvä jengi, että ei ne turhaan ole kanssa tuossa kärkipäässä sarjataulukossa. Kyllä niillä hyviä yksilöitä ainakin hyökkään on ja näin, mutta ei nyt sen kummoisempi kuitenkaan. Tosiaan niin lauantaina pelikeskuskentällä. Miten sä itse toivot hyökkääjänä, että millaista peliä sun joukkuekaverit, keskikenttä, muuten sun alempana pelaisit, että sä pystyis hyödyntämään suojaa ylipäätään, minkälaista joukkuetta haluaisit nähdä lauantaina ja tuossa keskuskentällä? No en mä usko, että mun pelipaikka siihen hirveästi vaikuttaa. Tärkeintä on se, että me pystytään voittamaan, mutta mä itse uskon, että silloin me pystytään luomaan riittävä määrä laadukkaita maalipaikkoja ja samalla pitää puolustuspään tasapainon kunnossa, niin silloin se on todennäköisintä. Onko tämmöisessä derby, kun otetaan alkulämpöä ja muuta, niin onko siinä vaaraa, sä oot itse kokenut pelaajia, että jollakin ehkä on ekstra latausta ja muuta, pitääkö tommosia asioita ottaa huomioon derbyssä? No joo, ehkä. En mä nyt usko, että se mikään riski on. Enemmän se antaa virtaa peliin, kuin että siitä olisi mitään haittaa. Jes, kiitos paljon Kalle Multanen ja lehdistä tosiaan voi myöhemmin esittää kysymyksiä. Ja sitten päävalmentaja Jarmo Korhonen. Tuossa käytiin Kallen kanssa eilistä peliä läpi. Onko jotain, mitä haluaisit lisätä siihen, mitä itse näit ton pelin? No eipä tuohon juuri lisäämistä ole. Että sinne nopeasti katsottuna meillä oli kymmenkunta maalipaikkaa, joista puolikymmentä oli niin kuin tosi hyvä. Et normaali päivänähän verkko heiluu, mutta nyt ei uponnut ja pääasia siinä kuitenkin oli, että me nyt saatiin sitä ryhmitystä taas
vähän säätämällä peliä vähän enemmän tasapainoa ja päästiin pikkasen enemmän niin kuin tulemaan joukkueena myös sieltä hyökkäyssuuntaan, että sitä on tietenkin tarkoitus jatkaa. Ja se, mikä varmasti monia KPV-kannattajia huolettaa, niin loukkaantumistilanne ei varmaan ainakaan parempaan päin mennyt. Pyyskältä ilmeisesti loukkaantumistakin jouttiin vaihtaa pois. No joo, että tässä nyt on semmoinen kierre päällä, että sekä Hasan saada että Pyyskata, niin molemmat tuli tuota, niin vammojen takia pois sitä kesken pelin ja tuota, niin ettei siinä vaan niin kuin kaikki, niin sitten Henkka sai vielä varoituksen, että siellä tuli yksi pelikieltokin, että kolme niin kuin näytti nyt tipahtavan tuosta pelissä, mutta nopeasti laskettuna edelleenkin meillä siellä 12 pelaajaa on, että et se riittää ja akatemiasta otetaan sitten lisää. Kyllä. Akatemian puolelta. Yes. Se on vähän samanlainen kysymys kuin Kallelle. Se on hienoa, että kannattajalle riittää keskustelua ja toimittajat kirjoittaa. Miten sä itse näet, kun monesti kritiikki kohdistuu päävalmentajan tai nimekkäisiin pelaajiin? Vaikuttaako se joukkueeseen, miten tuommoista asiat käsitellään joukkueen sisällä? Koska kumminkin jonkin verran nyt on tullut kritiikkiä, mitä seurannut palstoja. Niin, ei kai tämä muuten niin mukavaa olisikaan, mutta toki sitähän on aina, eihän siitä pääse mitään, ja tietenkin kovat tavoitteet on, niin sehän on ihan ymmärrettävää ja mukavaa, että ihmiset on kiinnostuneita, ne ottaa kantaa, ja tietenkin pelaajien puolesta toivoisi, että sitä tuossa kotikentällä varsinkin, niin se olisi pikkasen positiivisempaa se tuki sieltä, että se on kuitenkin iso merkitys joukkueelle, ja varsinkin silloin, kun on se heikompi hetki menossa, niin sitä niin kuin kaipaisi ehkä, että se olisi enemmän niin kuin joukkuetta tukevaa. Et minuahan saa niin kuin kritisoida kuinka paljon, mutta niin kuin pelaajien kannalta niin se kuitenkin tuo semmoista rentoutta sit siihen pelaamiseen, että ne kuittailut siellä olisi niin kuin rohkaisevia, että sitä kaipaisi. Ja edelleen tuossa, mitä puhuttiinkin, niin tilanne ei kumminkaan kauhean huono, että 3 pistettä sarja kärjestä ja aika tiukkaa tuntuu tuossa olevan. Mielenkiintoinen sarja. Niin, aivan perseellähän tämä on. Kyllä, hei. Ja minä menen tuohon derbyyn tosiaan. Säkin olet nyt jo valmentanut tässä derbyä ykkösessä. Minkälainen se valmistautuminen ja ottelutapahtuma, eroaako se jotenkin jostain muusta vastustajasta? Onko se jotain erityistä, kun Jaro tulee tänne tai te menette Pietarsaareen? No on siinä ehkä pieni ero ja näkehän sen niin kuin sit pelipäivänähän se on, että kyllä silloin niin kuin vähän enemmän kuhisee, että ihmisiä on vähän enemmän liikkeellä ja yleisöä tulee tietenkin paljon, että on se sille erilainen, mutta ne on äärettömän miellyttäviä, mukavia otteluja ollut, et ja yleensähän ne on ollut niin kuin tasaisia ja niin kuin paikallispelit yleensä kuuluu ollakin. Se tietenkin, niin kuin, että viime vuosina me on niin kuin oltu niissä niskan päällä ja se antaa tietenkin meille niin kuin lisää itseluottamusta tuohon lauantain peliin. Ja varmaan myös niin kuin oman lisämausten, että eka kertaa tasapisteessä lähdetään derbyyn, niin ei se ainakaan pelaajien tai kannattajien motivaatiota pitäisi huonontaa. Niin, tilanne on mielenkiintoinen, että 3 pinnaa molemmilla sarjakeolla, että asetelma on mukava. Jes, vielä tämmöistä perinteistä kysymyksestä loppuun puhuttu Jarosta ja tästä historiasta, mutta minkälainen pelinen joukkue on tänä vuonna kumminkin vähän muuttunut ja pärjännyt tuloksella sitten ehkä paremmin kuin kahtena edelliskautena, niin oletko seurannut heidän otteita? No se on pikkasen pelityyli on muuttunut, että se on vähän suoraviivaisempi, että heillä on nopeutta ja vaarallisuutta laidoilla, että totta kai he silloin pyrkii sitä käyttämään ja tietenkin sitten niin siinä on vahva pallonsuojaaja siinä piikissä, että kyllä se pikkasen on niin kuin muuttunut viime vuosista ja tietenkin pyrkivät pelaamaan omilla vahvuuksillaan, että laitojen kautta ne rajusti tulee. Ja loppuun vielä, minkälaisen ottelutapahtuman ja minkälaisen, kun sanot, että 12 miestä löytyy, niin minkälaisen asenteen ja pelilliset otteet haluaisit nähdä nyt lauantaina tuossa keskuskentällä, minkälaisia asioita? No toki me halutaan jatkaa tuota pallollisen pelin rohkeutta, mitä me tuolla nyt paikkapaikoin tuolla Jyväskylässä löydettiin ja sitten tietenkin niin kuin luonnetta, sitä jätkämäisyyttä kaipaa muutenkin, plus saatiin sitten niin kuin paikallispelissä, että et sieltä niiden meidän loukkaantumisen takia niin tästä joukkueesta tietenkin lähti sitten Poutujaisen ja Rauhalan kautta semmoista tiettyä luonnetta, heittäytymistä, jätkämäisyyttä, että tietenkin niin kuin nyt niin kuin pitää ne ruudut täyttää ja paikallispeli on semmoinen peli, mikä niin sytyttää kaikki ja toivon mukaan siinä niin kuin päästään siihen, että oikeasti niin kuin jytisee tuossa lauantaina.
Mahtavaa. Kiitos Jarmo Korhonen, kiitos Kalle Multanen, ja jos lehdistöllä on kysymyksiä, niin voi nyt ihan vapaasti esittää. Kiitos.